vettä siellä, Asa. Ota jalasta. Liiku, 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 liiku. Liiku, liiku. Ota Asa jalasta. Pidä se käsi siellä. Jalka kiinni, jalka kiinni. Hyvä Asa, puolusta, puolusta. Hyvä Asa, jaksat vaan. Hematoma aallokkoon päättyy, selkä voittoon. Jalan suoraan! Ei lähde mihinkään! Just niin kuin heijän lovisen riettä. Matolle A, seuraava ottelu. Ottelu 57. Nyt nousee ja Lappeenrannan tiedon. Hyvä Asa, jaksa vaan. Pia kärkki, ympäri taivaan. Sieltä. Puolusta, puolusta. Ota jalasta! Mene, mene, mene ja Asa jaksaa. Niska. Kunnon painiasento, kädet sieltä. Ota jalasta! Ja pidä jalasta! Eteenpäin Asa silloin. Kiinni jalkaa se ja työnnä eteenpäin koko ajan, kun se on kiinni. Älä jää paikalleen. Ei lähde Asa nyt. Käännä, käännä päälle. Mene, mene. Asa. Nyt pidä kiinni. Eteenpäin Asa silloin. Hyvä. Puolustat. Ja matolla P-ottelu päättyy. Viikomaisen pistevoitto. Ottelu voitti Miko Elkala Lahden Ahkera. Matolle P. Nouse ylös sieltä, Jimi!
pystyy. Ja